Eli nyt mä esittelen tallin ja hyppypaikat. Eli tässä on ensimmäinen, nää on tehty penkeistä. Tää on sellainen, mihin mä laitan sen, että mun puhelin kuvaa sitä. Ja tässä on yksi este. Nyt me kävelään tallille. Kaikki hevoset on laitumella, joten mennään talliin. Ensin tässä on penkki, jossa mä harjaan yleensä hevosia. Tässä on vettä, josta mä vaihan yleensä tonne. Tässä on vähän heinää, tällaista ruokaa ja muuta kivaa ruokaa. Tässä on välineitä, joilla mä hoidan niitä. Pyyhe, hevosharja ja tää, minne mä pesen tuonne. Vähän suitsia mä en jaksanut järjestellä niitä. Mun omaa vettä on vähän täällä, koska täällä tulee jano. Mun lapio täällä oikeasti kaivetaan ja nää on vaan tällaista oikeaa hevostallin tunnelmaa tuomaa. Tässä on mun satula. Tää on mun kavereilla. Sitten tää on tällainen harja, millä mä harjaan tuolta lisää tallia. Ja täällä mä pihin vähän laitumella ja laitumella on laku. Laku on siis mustaharjainen, este, Suomen hevonen. Ja sitten on Saara. Oho, tämä vähän kääntyy. Saara on siis tällainen ja esteheppa. Sitten on Täplä. Täplällä on paljon täpliä. Ja sekin on esteheppa. Sitten on Liila. Liila on myös sukasta tehty ja Liila ei ole esteheppa, Liila on raviheppa. Täällä on sitten tämän päivän ruokia jäänyt vähän. Ja sit mä vaihdan nämä vedet aina tänne ja sitten täällä on vähän niiden leluja. No, mistä ne tykkää leikkiä ja muuta. Sitten tässä on tämä aita. Tynks. Sitten tulee tästä ja tää kuuluu avata. Mutta sitten tässä on vielä tällainen sininen tynnyri ja tonne kun sataa vettä, niin mä saan niille tohon vettä. Ja tuolla on plus vähän ruokaa lisää ja niin kädenjälki. Että tällainen tää on. Ja mä saan lisää keppareita, koska mä teen niitä ja niin sitten tulee myös lisää videoita. Hei hei!